Ja nyt sitten seuraavaksi niin meidän olisi tarkoitus mennä tuonne Sonessonin puolelle. Ja tehdään ihan semmoinen temppu, että tehdään tämmöinen yksinkertainen Sonesson testi, ajo rakennetaan ja käytetään siinä tämä additive benefit function, solunpoistosääntöä, lisätään niiksi biodiversiteetti tasoiksi sinne nuo kaikki metsätasot ja laitetaan niille kaikille arvo tai painoarvo 1. Ei käytetä edge removalia, joka olisi Sonessonin kaikista yksinkertaisin niin kuin kytkeytyneisyysparametri, joka ohjaa Sonessonin poistamaan niitä soluja sieltä sen yhtenäisen jäljellä olevan maisema-alueen reunoilta. Lisätään sinne se analyysimaski, eli se land mask. Ja sitten käytetään tuota warp-faktoria 2000, eli se sanoo Sonessonille, että kuinka monta solua se aina yhden semmoisen analyysi-iteraation aikana poistaa, niin laitan sen 2000. Jos me käytetään siinä vähän isompaa lukua, niin se tarkoittaa sitä, että se sujuu vähän nopeammin. Ja sitten ajetaan tuo analyysi. Ja kun mä tuossa aiemmin jo sanoin, että se mun koneella se Z pyörii tosi hitaasti, niin mä nyt tästä samoin tein, niin ryhdyn tätä rakentaan, niin voitte seurata. Eli tältä näyttää tämä Z:n niin kuin käyttöliittymä. Tämä on hyvin yksinkertainen. Täällä on tämmöinen projektinäkymä, sitten sen alla on tämmöinen niin kuin ajoikkuna, eli prosessinäkymä. Sitten tässä on tulosikkunoita, niin on sitten tälle välilehdillä eroteltuna, niin on useampikin kappale. On karttaikkuna ja text output ja sitten on performance-kurveja ja sitten on tuommoinen yhdistelmäkarttanäkymä myös. Mutta nyt lähdetään ihan tyhjältä pohjalta luomaan uutta Z-projektia. Ja otetaan täältä Project Maker, eli Control ja M, niin jos haluaa pikavalintoja käyttää, niin saa tämmöisen setup-ikkunan, joka on tosi kätevä. Eli tämä luo teille niin kuin semmoisen pohjaprojektin ihan automaattisesti ilman, että tarvii mitään koodata, koska Sonessonihan voisi myös koodata. No niin, projekt-nimi. Eli laitetaan tähän se demo ja test. Ja tässä heti ensimmäisenä pitää määritellä tämä niin kuin poistosääntö. Ja täällä on nämä meidän toivottavasti jo vanhat tutut, luennolta tutut vaihtoehdot. Eli täällä voi käyttää core area sonationia tai additive benefit functionia tai target based poistoa tai sitten randomia, ja otetaan tämä ABF nyt meillä tähän käyttöön. Ja sitten, mitä me halutaan? Me halutaan ne kaikki metsätasot, eli ne halutaan näkyviin tähän Biodiversity Features-taulukkoon, ja ne saa lisättyä täältä Add Feature Maps-kohdasta. Ja nyt meidän pitää tänne navigoida tänne GHRZ ja dataa ja Biodiversity Features-kansioon, sieltä alakansio Habitats, ja täältä sitten Forests-kansiosta löytyy. Nyt muistaakseni nämä voi kaikki tästä valita kerralla. Sieltä näkyy koivumetsät, muut lehtipuuvaltaiset, mäntymetsät ja kuusimetsät. No niin, ja sinnehän ne tullalla jäähti. Tästä voi vähän katsoa, että mitkä nimet sinne listaan tuli. Sitten seuraavassa sarakkeessa, niin tähän voisi syöttää näille arvoja, painotuksia. Jätetään kaikkiin nyt yksi, mikä on tämä oletus. Eli kaikki nämä metsät on meidän mielestä ekologisesti ihan yhtä arvokkaita. Ei puhuta noista vielä. Nämä kaksi ekaa saraketta on nyt meille tärkeitä. Sitten oletuksena Sonessonissa on, että tämä edge removal olisi käytössä. Mä otan sen nyt pois käytöstä. Jos se olisi käytössä, niin tämä todennäköisesti pyörisi aika paljon nopeammin. Mutta toivotaan, että sitä ajoon vauhtia lisää nyt se, että laitetaan tänne warp-faktoriin vähän lisää kaasua, eli annetaan Sonessonille lupa poistaa aina kerrallaan 2000 solua tästä maisemasta. Sitten analyysiareamaski. Me tarvitaan se landmask.diff. Ja nyt meidän täytyy taas täältä GHRZ ja data, ja nyt mennään tänne masks
alakansioon ja täältä löytyy se landmask.tif. Se näkyy meille nyt vaan tämmöisenä mustana neliönä. Siinä on arvoja 0 ja 1, mutta tämä esikatselu ei osaa erottaa niitä toisistaan, niin se on nyt vaan tuollainen musta laatikko. No niin, meillä ei ole planning unitsia, meillä ei ole hierarkkista maskia, eikä me käytetä tuota boundary length penaltiakaan tässä. Eli nyt meillä pitäisi olla kaikki asetukset tässä ihan ok. Ja nyt sitten laitetaan vaan save and run. Ja nyt meidän pitääkin sitten määritellä, että mihinkä kansioon me halutaan tämä tallentaa tämä meidän Sonation ajo. Ja nyt me voidaan tallentaa se suoraan tähän GHRZ-kansioon, eli tämä on nyt niin kuin lokaatio. Se luo itse sen kansion sinne, meidän ei tarvitse tähän niin kuin tehdä mitään erikoista. Tämä voi ihan valita. Oho. Ja nyt sitten Sonationissahan on bugi tässä nelosversiossa, jota ei ole korjattu, ja se liittyy just tähän Project Makeriin. Eli se nyt herjaa, että nyt jotain meni vikaan. Mutta ei hätää, nyt vaan painetaan OK, ja sitten painetaan Exit. Ja sitten se kysyy, että oletko varma, että haluat poistua tästä Project Makeri-ikkunasta, niin laitetaan, että yes. Ja nyt kun me mennään tänne Sonationin päävalikkoon Project, Open Projects, ja me päästään tänne GHRZ-kansioon, niin me nähdään, että se on kuitenkin tehnyt tämän demotest-kansion meille. Mulla näkyy tuossa vanhakin, kun mä oon kokeillut tehdä tätä aiemmin, niin siinä oli sen takia tuommoinen. Ja kun me avataan tämä demotest-kansio, niin me nähdään, että meille on ilmestynyt tänne tämmöinen komento-ikkuna, tiedosto, patch file, ja sitten meillä on täällä inputs-kansio myös, johon sitten Sonation niin kuin tallentaa ne sen kyseisen ajon nuo settings. Sitten mä voin itse asiassa näyttää täältä sen, eli se teki tämän demotest-kansion äsken, ja sitten täältä inputseista niin meiltä löytyy settings.dat. En ole näköjään tätä aiemmin. Nämä voi avata Notepadissa. Niin, täältä näkyy, että tähän kyseiseen Sonation ajoon on määritelty Removal Rule 2, joka vastaa ABF. Sitten se Warp Factor on 2000, niin kuin me määriteltiin, Edge Removal ei ole käytössä. Ja sitten Mask Missing Areas on käytössä, eli meillä on se analyysi area mask käytössä, ja se löytyy sitten tästä. Tietysti. Eli nyt Sonation on niin kuin koodannut meille valmiiksi tänne nämä ajoon liittyvät parametrit, vaikka siinä Project Makerissa se bugi olikin. No niin. Ja tällä Features-listissä, niin tämänkin voi avata Notepadissa, niin täältä nyt sitten näkee, että mitkä ne oli ne aineistotasot, mitkä me ollaan lisätty sinne. Ei välitetä noista alussa olevista numeroista vielä. Hyvä. Eli meillä on täällä ajo niin kuin alustettuna, nyt meidän tarvii vaan ajaa se. Ja nyt täällä Sonationin puolella niin otetaan Open Projects, etsitään se meidän demotest-kansio, ja sieltä valitaan tämä demotest.bat-tiedosto, Windows Patch-faili, ja sitten Open. Ja nyt se avaasi sen tähän Project View-ikkunaan. Ja tätä voidaan täältä laajentaa näistä pienistä väkäsistä, kun voidaan klikkailla, niin me nähdään, että Sonation on avannut sen ja se on tarkistanut, että sieltä löytyy input feature listi, meiltä löytyy input settings faili ja outputs faileja meillä ei vielä ole tässä. Ja nyt me voidaan ajaa tämä. Eli ihan valitaan tuo project ja kakkosnäppäimellä täältä otetaan Q eli run. Ja nyt se rupesi sitten sitä tässä pikkuhiljaa ruksuttelemaan. Ja kuten näette, niin vauhti ei päätä todellakaan huimaa.